Moro! Kuis lörpöttää? Mitä kuuluu? Hyvä, niin mullekin. Minä haluan painattaa omalla kuvalla kautta tekstillä vaatteeseen jotain kivaa. Ja mä näin Klasulla, että on olemassa sellaista paperia, mitä voi laittaa tulostimeen ja sitten tulostaa ja sitten silitysraudalla näin vaan liimata senkin vaatteeseen. Näin. Ongelma on se, että mulla ei ole tulostinta missään. Mä kysyin Jarkolta, että onko sun firmalla tulostinta, ja se oli vaan silleen, että joo. Ja mä olin silleen, että jes, mä pääsen tulostelemaan. Kunnes kävi ilmi, että se on lasertulostin, ja kun mä tarviin mustetulostimen. Ja nyt mä en tiedä, että mistä mä saan mustetulostimen. Niin sitten kävi mielessä, että onkohan jossain kirjastossa mustetulostinta, ja sitten tajusin, että hei, meidän hienoimmassa kirjastossa, Oodissa. Siellähän on kaiken näköisiä laitteita. Että miksi mä en vaan mene suoraan sinne? Ja mä löysin siellä tämmöisen laitteen, jonka nimi on vinyylileikkuri ja toinen laite lämpöprässi. Ja tässä lukee, vinyylileikkurilla voit luoda uniikkeja yksivärisiä tarroja ja kangaspainatuksia. Ja mä olin vaan silleen, että jes, nythän mun tarvitsee mennä sinne Klasuun ostaa mitään erilaisia papereita. Mä en tarvitse silitysroltaa, mä en tarvitse tulostinta, mä en tarvitse yhtään mitään. Kun mä voin mennä suoraan tonne Klasuun. Ei. Oodiin. Mutta koska olen ADHD-luonne ja en viitsinyt edes tuota ensimmäistäkään lausetta lukea loppuun tai siis ajatuksella, niin tässähän siis lukee, voi luoda uniikkeja ja yksivärisiä tarroja. Yksivärisiä. Kun mä olin jo heti mun mielessäni kuvitellut, että mähän printtaan itsestäni kuvan siihen. Tai Jarkosta, tai niinku jonkun huumori, tai jonkun kivan semmoisen niinku valokuvan. Mutta tähän menee vaan yksiväriset. Joten nyt mulla on ongelmana se, että mun pitää nyt äkkiä brainstormaa joku yksivärinen. Mallikuvaksi vaaditaan yksivärinen, selkeä, kontrastinen JPEG-kuvasto, kuten logo tai siluettikuva. Eli logo tai siluettikuva. Mitä helvettiä mä nyt siihen sitten printtaan? Ja koska mä ajattelin, että mä oon tälle eco-friendly, niin vois käydä tuolla yhdessä Vintage-uffissa ja etsiä sieltä jonkun paijan tai hupparin tai ihan mitä tahansa. Ja sit siihen päälle laittaa sitten minun oman tekstin. Musta olisi kiva löytää joku farkkotakki tai niinku joku. Joo, mut nyt on ongelmana se, että mitä mä painotan siihen. Logo tai siluettikuva. Tuu, täällä on kärpäsiä. Entä jos mä tekisin itsestäni? Mä teen itsestäni siluetin. Olisiko mun itsestäni jotain hyvää kuvaa täällä? Mullahan on... Mulla on tausta kuvana yksi siluetti. Tää on vaan K18 kuva. Vittu, teeks mä ton? En mä kehtaa. Ei tota voi, mutta toi olisi tosi hieno. Toi olisi niin upea. Ei toi olisi oikeasti niin sairaan hieno, että... Toihan olisi niin asenne. Ehkä mä teen sen. MP! Jos mä laitan tämän mun huppariin. Kun se pitää olla yksivärinen siis niin kuin siluetti. Se pitää olla siluetti ja eka asia, mitä mä keksin, on tää. Niin, no niin, sillä mennään. Tästä mä näkisin, että löytyy meille rytkyt. Dagens outfit. Siis olemme löytäneet. Painan. Tähän selkeytyy. Mä ajattelin, että se design tulee sitten tuohon selkään. Valkoisella tai jollain sinisellä. Maksaa 14 euroa. Tämähän on vähän tämmöistä muovia tämä materiaali, niin mä en tiedä kuinka hyvin se
vinyyli tarttuu siihen, mutta hei. Siitä otetaan nyt selvää sitten. Joo, hyvä. Näillä mennään. I'll take you where the sun is always shining. A bite of the apple found in Eden. Oh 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 my. Mä jotenkin kelasin, että mulla olisi oma työhuone, missä mä olisin saanut rauhallisesti tehdä näitä niinku. Mutta ei. Ei ole työhuonetta. Täällä ei varmaan saisi syödä mitään, mutta mulla on pakko syödä. Arvatkaa, mikä tämä on, tämä sieni. Joo, eli mitä helvettiä mä teen? Oikeasti syökää sieniä. Mä kehän, kun mulla tässä jatkaa opettamassa. Mä kehän olla silleen, joo joo, jää tähän auttamaan vaan. Miksi mä otin noin tyhmän kuvan aikana? Siis... Käynnistä rollaan kutsustudio-ohjelma tietokoneen alapaljon kuvakkeesta. Ok. Valkoinen alue kuvaa työalueen leveyttä. Joo. Eli se on toi peperi nytte. Se on toi beberi. Valkoinen alue kuvaa tuota. Tässä. Tämä. Tai niin, mä ainakin järkeilin. Täällä on aivan sairaasti jengiä. Tuhansia. Ja tuhansia. Syödään rohkaisusieni. Syödään toinen rohkaisusieni. Jos haluat tehdä tekstiä, klikkaa A-kuvatketta. Oikeasti aika helppo. Otetaan rohkaisuryyppy. Kookosvesi. Mä oon ollut täällä Oodissa ehkä 2 kertaa. Niinku, what a waste. Tää kannattaa olla. Miettikää nyt. Aktivoi yläpalkista import. Jees. Okei, eli... Ai, tää on niin typerää, mitä mä teen. Eli pitäisikö se niinku olla semmonen heille vetin iso? Mä sanon, että se olisi 8 senttiä. Terve. Olen saanut tuon ohjelman toimimaan. Tuossa oli pieniä tollasia aspektraatio-ongelmia. Tää on niin härski tää kuva, että mä en kehtaa niinku näyttää tätä kenellekään. Vittu, tää on nolo. Tää on niin nolo. Miksi tää on nolo? Siksi, koska minä olen itse tähän tilanteeseen itseni laittanut. Aktivoi kuva klikkaamalla sitä hiirellä. Paina hiiren oikea nappila kuvan päälle ja valitse Image Outline. Extract Contour Lines ja paina OK. Keep Aspect. Ja jos mä sanon, että mä haluan, että se on 8 senttiä, niin se on sitten 800 millimetriä. Elikkäs. Mitä toi kone nyt alkoi pörisemään? Mä olen siis aivan totaalinen matikkanero. Eli jos tämä on 8 senttiä, 8 senttiä tonne, 8 senttiä tonne, niin se tarkoittaa sitten 16 senttiä. Eli se on 160 millimetriä, eikä 8000. Eli nyt me ollaan saatu toi niinku ton kokoiseksi tonne. Miksi mä otin näin härskin kuvan? Sitä mä vaan mietin kyllä. Mut mulla oli paineita. Mulla oli todellakin kovat paineet, kun piti äkkiä saada siluetti jostain. Ja sitten mä näen heti, että mun taustakuvassa on siluetti, niin miksi mä en käyttäisi sitä? Olisiko se kivempi, että se olisikin? Näin leveä. 20 senttiä leveä, mutta mahtuuko se sitten pituudelta tohon noin? Kääk. Joo, se ei voi olla isompi. Se ei voi olla pidempi, koska muuten se ei mahu tehdä. Ok, hyvä. Kohta mä olen muodin huipulla.
Kun materiaali on oikein asetettu, leikkurien ja mallin asetukset Cut Studiossa ovat kunnossa, klikkaa Cut Studion yläpalkki kuttiin kuvaketta. Joo. Nyt. Nyt siinä tapahtuu ja toivon mukaan tapahtuu jotain ihan niin kuin... Miksi tää pysähtyi? Tämähän ei ole tehnyt mitään. Mitä mä teen? Apua. Eihän tää ole leikannut. Eikö on se? On tuolla jumalauta. Onhan se leikannut. Siis eihän tässä niinku oikeesti meinaa nähdä mitään. Tossa se nyt taisi mennä. Onpa pieni. Miten sit tuli noin pieni? Käykö se tuolla kaukana ottamassa vauhtia? Joo. Saanko tän... Oho, noniin. Mä en nyt yhtään tiedä, että tuliko tosta riittävän iso. Tai riittävän pieni. Nypin leikkaamastasi työstä ylimääräinen materiaali irti pinsettien avulla. Jäljelle jää vain se teksti tai kuvio, jonka haluat työhäsi jäävän. Jännä, eikö tähän niinku... Tähän on mitään... Mä oon kerran ollut töissä vaatteiden painatuspaikassa. Joten kyllä mä niinku osaan näitä käyttää, mutta en mä kyllä osaa. Löysin lämpöprässin ohjeet. Parhaiten prässittäväksi soveltuvat luonnon materiaalit, kuten puuvilla. Eikö tällainen viskoosi muka käy? Mitä matskua tää on? Lukee vaan, että made in China. Tää on tällaista tosi geneeristä merkkiä. Missä on toinen nuorisotila ja video? Minä en ole täällä töissä, vaikka siltä näytänkin. Tekokuituiset kankaat saattavat sulaa lämpöprässin. Toi saattaa nyt sit sulaa. Näytänkö mä työntekijät? No itse asiassa tää liivi kyllä... Kyllä tää liivi antaa vähän sellaisen, että mä tiedän mitä mä teen mun käsilläni, niin tyyppisen fiiliksen. Mä olen aika varma, että tää sulaa. Olen saanut tällaiset. Mä en näe yhtään mitään. Missä ne menee ne reunat? Mikäs siinä nyt menee? Voi ei, toi virveli meni nyt vähän. Tässä mun designissa on niin pieniä yksityiskohtia, että niinku... Vähän hankalaa. Mua hävettää ihan saatanasti nyt. Siis kun mä kelasin, että mä saan oman työhuoneen ja oman työrauhan, eikä että mä oon tällaisessa avoin. Mä mietin, että jos mä tuun tähän niinku selkä muita päin, niin jengi ei välttämättä kattois mua niin saatanan paljon, kun mä teen tässä tätä. Silleen niinku mind your own fucking business, antakaa mä teen härskejä kuvia kiinalaisille. Urheiluvaatteille. Ja jos joku tulee kysyä multa, että miten menee, niin mä tapan itteni. Sait sen tulostettua? Sain joo. Yes. Kyllä, kaikki on hyvin. Päälle, niin... Joo, kiitti. Just tota mä meinasin, saatana, mä en halua mitään yleisöä tähän. Mä tajusin. Siellä se nyt painaantuu. Standing on the border of chaos and order.
tree and we come to the sea.